Oikeesti Ei Heavenin kai kautta. herra jumala, ei kerkeä kyllä millään mennä tota kautta. No Twentin Nyt on riihakkaa IM:stä pitiin muuten ja dataa, että missä on viimeinen pelaaja ollut. Saatsi ottaa muran käteen. Twenty on kyllä tosi heikkona. Nade löytyy toryllä. Itse ei oo savu, ei oo. Ja se olisi mutta jälleen kerran S-klutsi hommii sitten. Ja IM, antaako se joulun sitten Naville? Ottaa ekan tory ja tory painaa viime rundiin putkeen. Imperial FE hoitaa tilanteen kuin tilanteen. Jumalautsi sentään. Joo. Ja alkaa hymyä löytymään. On hieno nähdä. Menee tässä ottelusarjassa nyt ensimmäistä kertaa johtoon. Ja omalla tekemisellä oikeesti siis todella hyvää peliä. No tässäkin pieniä virheitä sieltä tullut, mut siltikin johtaa ottelusarjaa. Katot mikä pommi saa kyllä Aleksi Siis sinne ihan päähän. karmeita laakiäänkin. Joo, sanotaan tälleen. Mä oon vuosia nähnyt, että Saatsi hakkaa deathmatchia ja kämppii siellä törkeästi. Mä oon harmittanut sen, mutta kyllä se oikeesti ampuu kovaa päätä siellä. Ja tossa nyt nähdään, että kyllä sitä yksilötaitoa löytyy. Ei tuolla on pelannut maailman parhaassa muiden jengessä oikeastaan ikuisuuden. No sitten miniteikki tosi nopealla temmolla. Kave savuu. Ala posautu sieltä. Nopea Infecti uusi pistä hyppispottiin ja enpä siinä. Ian vähän etsii. Ei kuitenkaan 23 vähän ampu takaisinpäin. Aleksilta Nade tohon savuun, ei saa mitään edes siitä. Nade takaisinpäin. Vähän raapasee, ei mitään kuolettavaa tietenkään. Sitten hidastuu. Kave poltto, näin ollen saadaan kave haltuun. Nyt on kyllä aika... Oi, miten menee? Miten suosii? Kahdella kävelään tähän. No nyt kyllä pitti hakkaa, sitten mennään ottaa riiteikkinä toi midi. Sieltä kuuli ainakin 2 perästä askelet, ellei 3. Lähtee vähän rypöttämään ja Katvaa juoksee yli siinä. Ja siinä on peesaitti mahdollisesti kynttä JL. JL kova on laaki, 2 vastaan 4. Anna käy treidaamaan. Ottaa toisen vielä. vielä. Hetken, tää on todella tehtävissä. Täppää pommia ja sinne levittää. Ja tietää muuten pikastikin. Se lähtee pelaamaan IML kulma. Oli todella lähellä. Iso jännittää. Ampuu laakia. Kyllä, oli kyllä vakuuttava tuo toinen fragi. Löytää sen ensimmäisen bossilla, ottaa tekarin kouraan ja telottaa sen. Kukas sinne Navi pelaaja olikaan, mutta vakuuttavaa tekemistä. Tykkään kyllä tästä, Kat lähtee vaan törkeen leveäksi, ei pysähdy missään vaiheessa. Tää toinen fragi. Noin ikäisesti. Pitti laitetaan istuun. No hyvä yritys tuo yhteen vastaan ykköseen ja taitaa muuten olla semmonen tilanne, en tiedä, jäi 1 pelaaja vaan eloon viime kierroksesta. Onko siellä rahaa ostaa tähän, mutta 5-5 mennään. Pitäis siellä oli jonkinnäköinen, no joo, sinne halutaan bossi. Mutta jonkinnäköinen osto vielä. Ja, tää on miten se oli? 13-0 niin. Ei ole 13-0. Navillakaan muu nyt sitten tää minitek. Tää ei onnistu. 1-2 vastaan 4 on käännetty jo aiemmin ja... Kyllä Aleksella semmoinen off-angle. Täysin hyvä off-angle, niin mikäs tässä? No, eipä siinä. Anna sitten 1 vastaan 4 bossi säästö. Periaatteessa vikalle kierroksella olisi ihan ok, mutta on kyllä niin mahdottoman pitkä aika säästää, että... Joo, kyllä vaikea